Mutta sieltä on passaa se muuttuu. Mä näytän Markkaa. Tänään yhtään eli. Onhan toi nyt kato. Kato nyt miten kaukana noi on. Ei näytä kyllä mitään lahtilaista. On Ei, se ei tarvi näyttää markkeraa. Eikä saakaan Ennen ei näytä. Saa. Saa. Markkerauksen saa nykyään näyttää. No mitä hyötyä? Silloin jos, mä teen sillä, että jos annan koira hakea kumman se haluaa, Niin, joo. sit mä käännän ja näytän. Niin joo. Mutta ei oo pakko. Ennenhän ei piti olla sun haluaa. Mä opettelin siihen, että piti käsillä. Mä oon näyttänyt Brunalle, vaikka niin kuin silleen, just vaikka on ollut 2, niin mä näytän aina, että minkä mä haluan, koska muuten on ollut sellainen sekas, että rupeaa hakemaan mulle. Joo, mutta se ei saa olla se koiraista, se saa olla niinku tämmönen. Niin, saa. Joo. Se on vähän niinku käden roupa. Joo. Joo. Se oli Ja markkeeras ihan naasti. Joo. Toinen. On tässä. Se putas tuohon ojaan. Mutta ihan nappiin markkeeras. Se palauttaa väärälle henkilölle. Hei moi! No hei, säks heititte? Haluatko sen takaisin? Hei, loppuksi jo. Se oli kyllä uskomaton hei se. Mut ei pudonnut. Ihana. Eiks tästä muuten